Oikea loiva ylös. 7. Vasen täys. 100. Vasen täys yli. 200. Hyppy. 180. Lyhyt vasen helppo yli. Kevettää 6. Vasen loiva 4. Lyhyt oikea eri kapea. Paha sukku. 4. Ja oikea täys 4. Nyppy lyhyt oikea loiva alas. Pikkusuppu. 101. Oikea loiva aukeaa. 6. Lyhyt oikea helppo yli. 5. Oikea loiva pidä jäljy. Vasen loiva yli. Pikkusuppu. 4. Vasen. Helppo. 7. Oikea täys yli. 100. Oikea loiva älä kapea mukaan. Vasen täys ja oikein täys yli 100. Jarru lyhyt oikein. K yli. Ja vasen täys yli. 7. Jarru nyppy keskeltä. 4. Pitkä vasen K-silta. Ehkä liukas. 4. Vasen M ylös. Vapenee jatkuu. Helppo. 5 yli. Lyhyt vasen eri. Ja lyhyt oikein eri. 7. Pitkä oikein loiva yli. 2-osainen. Lyhyt vasen helppo ylös ja oikea loiva kapea suppu. 7. Nyt oikea laita 2. Lyhyt vasen eri ja oikea loiva kirra yli ja hämää. 100. Lyhyt oikein. 5. Pitkä vasen loiva aukee sisästä 8. Oikea täys yli ja pitkä vasen täys. 5. Vasen loiva sisästä pidä 3. Lyhyt oikein äänä. Sisästä pikkusukko. 3. Lyhyt vasen ylös ja pirun pitkä oikein eri kapea. 31. Pitkä vasen plus. Aukee. 3. Hyppy täys. 101. Vasen oikein loiva 6. Hyppy lyhyt vasen loiva ja oikein helppo. 4. Hyppy keventää 5. Lyhyt vasen M yli sisästä hämää. Jatkuu. Pirun pitkä. Loiva yli kirraa eriällä 5. Lyhyt oikea loiva yli. 5. Lyhyt oikea helppo yli ja vasen täys. 101. Vasen loiva kirra pitkä eri ylös uratsu. Pikku suppu. 100. Nyt oikea täys. 8 yli. Pitkä oikea eri kirra M yli viettää. 100. Pitkä vasen K. Pikku suppu. 61. Pikku nyppy oikea laita ja lyhyt vasen helppo 5 yli. Pitkä oikea helppo kirraa sinun pitkä loiva 2-osainen. Aukee 5. Vasen helppo 6. Nyppy hyppää. 6. Oikea loiva jatkuu. Jarru 4. Lyhyt oikea eri sisästä 4. Vasen miinus yli kapea. 61. Oikein helppo, 2-osainen, 4, vasen M, kirraa, plus ylös, kapeen. 3, oikein nopea yli, pitkä, aukee, kapeen. 51. Lyhyt oikein loiva, suppu ja vasen täys yli. 6. Nyppy vasen loiva, pidäkkä, lyhyt oikein loiva, suppu, jarru, 8 yli. Oikein plus, risteys, kapeen. 8. Vasen täys. 6. Jarru nyppy lyhyt oikein loiva. 5. Oikein nopeena. 4. Lyhyt. Vasen eri. Jatkuu lyhyt M. Tästä 4. Lyhyt oikein yli. Heti pitkä vasen K. Älä alas. Aukee. 4. Oikein nopee. Alas viettää. Aukee. 8. Lyhyt vasen M. Ja oikein helppo. 7. Lyhyt oikein eri kapea. Ja lyhyt vasen loiva 4. Lyhyt vasen M. Suppu 5. Hämää vasen nopea paha suppu. 6. Odota pitkä oikein plus ylös. Ja vasen loiva yli. 8. Vasen helppo. 8. Pikku nyppy 4. Nyppy lyhyt vasen eri.
7. Oikein loiva, tästä 6. Jarvasen loiva lopus, eli kapenee 5. Hämään yksi oikein plus. 8. Vasen täys yli. 5. Vasen loiva yli, hyppää sukku 51. Vasen eri jatkuu. Loiva 3. Lyhyt oikein eri yli. Sukku jarru 8. Lyhyt oikein heti lyhyt vasen nopea. Ja oikein M. 8. Nypyltä pitkä oikein K. Kirraa tapee. 4. Nyppi piru pitkä vasen plus alas. Aukeen. 3. Lyhyt oikein M. 61. Lyhyt vasen M. Ja oikein loiva aukeen. 8. Lyhyt oikein. 7. Oikein loiva uran tarkka. Jatkuu lyhyt oikein loiva yli. Suppu 3. Lyhyt oikein loiva. Heti vasen eri. Kattosanen 3. Pitkä vasen kouras. Älä. 3. Lyhyt oikein eri. 5. Vasen äkuran kirraa kooristeys. 8. Seppi täys. 151. Vasen loiva yli tuppu kevetää. 150. Nyppä keskeltä hyppää. 150. Nyppä. Vasen laita hyppää. 8 oikein täys yli. 351. Alas. Vasen oikein loiva yli tarkka. 8. Vasen helppo aukee lopussa sivulta. 8. Oikein eri ylös. Pikkusukku. 8. Ja nyt vasen laita 4. Oikein eri paha sukku. 100. Pikku nyppy. Oikein loiva aukee. Jarru 6. Vasen K yli. 5. Vasen täys 7. Vasen täys yli. 6. Oikein täys yli. 6. Vasen loiva yli aukee sisästä. 8. Pitkä vasen loiva yli. Suppu aukee. 5. Oikein helppo yli hyppää. 120. Kunnotan lyhyt oikein helppo yli. Pikku suppu. 100. Lyhyt vasen oikein jatkuu. Oikein loiva. Pikku suppu. 120. Pitkä vasen loiva aukee. Pidä 5. Hämää. Oikein loiva yli. Jatkuu. Jarru 5. Oikein loiva yli. Kirraa plus. Kapenee. 3. Pitkä vasen plus sisästä. 81. Lyhyt oikein loiva. 6. Lyhyt oikein M. 5. Nyppy. Vasen loiva aukee. Jatkuu 5. Hämää. Vasen plus. Kerraa. 4. Oikein K sisästä. 4. Oikein täys. Yli 8. Vasen loiva yli. Kaksosanen. 5. Lyhyt oikein plus. Älä paha sukku. 4. Vasen eri yli sisästä. 4. Lyhyt vasen loiva. 6. Vasen eri aukee yli sisästä. 7. Oikee ään. 150. Vasen loiva aukee ylös. Ja nyt oikein helppo aukee. 100. Lyhyt oikee. Vasen yli 6. Oikee helppo. Pidä 6. Vasen ään. Kapenee kirraa. 4. Oikee ja lyhyt vasen helppo 5. Pitkä oikee helppo suppu. 81. Nyt oikee laita 2. Vasen K sisästä pidä. Ja oikee ään. Kirraa K. Ja vasen loiva 3. Pitkä oikee. Eri yli kirraa. Jatkuu 3. Oikee vasen ään. Kapee. Jatkuu. Pitkä vasen helppo yli. 7. Oikein täys ylös. 8. Pitkä oikein helppo yli 100 alas. Piru pitkä oikein M. Kirraa viettää. 5. Vasen oikein helppo. 7. Lyhyt vasen K. Leveen. Sisästä 8. Oikein.
K ylös. Ja vasen K yli. Hoppo. 6. Vasen täys. 7. Pikkunen. Vasen laita 3. Lyhyt oikein eri kapeen. Paha sukku. 61. Pirun pitkä vasen. Nopee. Kirraa. Ja pitkä oikein. Aukee. 4. Nyppy vasen laita ja lyhyt oikein loiva. Sukku 4. Vai nyppy oikein laita 3. Vasen eri alas. 6. Pitkä oikein eri kaksosainen. Kirraa. 6. Oikee. Helppo. Ja vasen eri kirraa lyhyt. N ylös. 61. Lyhyt vasen helppo. Yli. 6. Ae nyppy ja piru pitkä vasen. N alas. Aukee. 8. Odota lyhyt vasen plus. Tos ja oikein koo. Älä kirraa. 7. Lyhyt oikein eri yli. 7. Lyhyt vasen N yli kapeen. 7. Oikein N yli kirraa. 6. Vasen täys. 8. Oikein loiva leveä. Ja vasen täys yli. 8. Lyhyt vasen yli. Pidä ja oikein eri yli aukee. 6. Vasen loiva yli jatkuu helppo. 100. Lyhyt vasen loiva ylös ja oikein yli kapee. 8. Vasen N ylös. Pikku sumppu. 100. Lyhyt oikee. Helppo yli. Sisässä. 200. Jarru. Oikein helppo ylös. 5 yli. Nyppy. Lyhyt oikee. Plus. Sumppu. Ja vasen loiva. 7 alas. Oikein nopee kirraa. 4. Pitkä vasen miinus. Aukee. Jatkuu loiva. 6. Pitkä oikee eri kirraa. Pitkä plus. Kirraa. 3. Vasen K. Ja oikee loiva yli. 4. Vasen plus älä. Reikä. 100. Lyhyt. Vasen N yli ja oikein eri aukee alas. 7. Vasen K. Kirraa pitkä plus. Ja oikein helppo yli. 6. Oikein vasen eri kapee aukee. 6. Oikee. Täys yli. 101. Lyhyt oikein helppo suppu maali. 7. Lyhyt oikee loiva. Hiki tuli. No joo, vähän.